Tervetuloa. Ajattelin yllättää teet tämmöisellä yllätyksellä, eli miltä kuulostaisi vähän kauhupelit. Tervepä sieltä Rapsta näin, tervetuloa katsomaan FNAF Ultimate Custom Nightia. Eli pelisarjaa, jota pelkään ihan vitusti. Ja joo, mä pelkään tätä ihan vitusti. Mulla on tässä varmaan niinku traumoi, ja tulee varmaan olemaankin. In a difficult to see in the vent radar will make his way toward the office. Listen for a sound cue of... En mä osaa tollasia. Left hall, keep track of him in a monitor and shut the doors. Okei, tuo ainakin laitetaan meidän ehkä ihan täysille. Onko kymppi hyvä? Kai se on hyvä. Tähän muuta täällä on kivaa. Ahaa, okei, tää ei edes tapa sua. Mennään näillä. Okei. Power generator, silent, entäs heater, power is. Zeta täytyy muistaa nyt ainakin. Close left. Kumma puolella se veri tuli? Kai se on left. Okei. Okay. A, Z. Let's go! Miksi ymmärtää? Okei. Okay. Mistä? No okei, okay, toi aukkaa tuosta. Tästä alkaa kamera. Niin left. Onks se... Zeta? Okei, joo. Okei, joo. Tämä ei kosta. Joo, mistä mä laitan kamera alas? Onks se niinku... Tästä joo. Mitä täällä tapahtuu? Joo. Toi. Tää on pelottava. Ihan kamalaa. On tossa edelleen. Voisitko ystävällisesti mennä pois? En tykkää yhtään. Onko siellä vielä? On. Noin. Haluan poistaa. Okei, nyt se on kai pois. Voin laskea. Toi ei tee muuta kuin ton. Kuuma. Miten mä? Miten mä? Asan taas tuolla. Miten mä otan kuumuuden pois? Mä olisin katsoa sen. Mulla on oikea auki. No ton mä osaan hoitaa. Mä voin ottaa alas. Tää on aika ärsyttävä kyllä. Mistä mä saan kuumuuden pois? Vittu. Vittu, tää on mun kova elämä. Error. Ah, fuck. Tää tulee pimeetä. Kumi se nyt? Ah, se on pois, hyvä. Juu. 2M. Pelottavaa. Miten mä säädän lämpöä? Se tulee koko ajan, kun on lämpö. Metsystäm, tyksystäm. Miten lämpö? Power generator. Oh, fuck. Ei yhtään kiva. Tuo voi avata. Fuck. Älä tuu. Saatana. Mä oon taas tuolla.
päästään kiinni. Mut mulla... mulla loppuu akku ihan just. Okei, se lähti vikaan kerran. Mä nostan toi hetkeksi vielä. Ovi kiinni. Mulla loppuu sähköt. Mulla loppuu sähköt. Selvitäänkö? Arva. Ei, ei. Fuck. Toista se loppupuhe. Eikö niin, se on se musiikki on se loppupuhe. I like this very much. Not at all. Almost killing me. Not at all. Okei, mä kuoltin tässä. Mä uskon, että mä osaan, jos mä vaan tiedän, miten noin lämmöt hoidetaan, joten mä voin nostaa... En mä vitti kyllä nostaa, mä haluan vetää ihan täysin sama. Share in. Joo, nyt. Nyt me pystytään tähän. Anteeksi. Mä saan tietää niitä nappeja. Okei, mä näen täällä sitä. Ykkönen, kakkonen, kolmonen. Ei se vielä tuu. Niin se on ihan vielä liian lähellä, joten mä oon hetken aikaa vielä pitää. Nyt mä oon annettu saada sen. Pelästi tätä maskia, kun mä oon annettu saada päin koko ajan. Hieno starttia vain noin sitboxiin. Ei! Ei mitään hauan korsinettiä. Minkäköhän tätä näyttäis? Jarg, how may I be of service to ya? Okei, hyökkääköhän toi. Onks toi muovi alhaalla on? Ei! En mä osaa. En mä osaa painaa tuota seitä. Mitäkään kopattaa siihen hoveen nyt, hei. Ai nyt se lähti, nyt. Ovi auki. Okei, nyt on olla valmiin painaa vaan seitä. Nice. Missä? Anteeks? Mut miksi? Miksi tämä tapahtui? But why? Mä en ymmärrä. Miksi tämä tapahtui? Lähti sähköt. Onks se niinku... Anteeks toi hahmo? Joo. Se oli mennyt päälle. Se kertoo paljon. Semmoinen kymppi. Kiitos. Ei. Kiitos. Mikä on niinku... Lämmitys. S-monitor. Okei, se voi laittaa siitäkin paljon. Close. Space desk. Okei, spacebar. Okei. Mä tän kaa... Ootas. Elikkä. Pystyks mä nyt siis niinku... Okei, pystyn täällä. Mut se vie virtaa. Me ei tästä alusta tästä ollenkaan. Mä oon mennä täällä vaan, hei, mut menee. Mä oon sammuttaa toikin hetkeks. Et se... Vähän hetkeks käy virtaa.
parempia. Se on vasta tossa sitten vielä haittaa. Onpa muuten öö. Mä menen napeen sekaisin edelleen. Tosin mä... Mulla on kaikki ihan hyvin. Ei voi mitään pahaa tapahtua. Mä oon hyvä, nyt voi tuon nostaa. Lisättäis täältä ventilationi. Tää on vähän... Nyt täytyy laittaa tuulet päälle, kun sieltä tulee muuten. Tää innokkaasti päälle. Aha. Mikä tää oli? Yeah. Desk fan pois. Ai sit tuli taas nostaa. Ei tää. Plus yks power. Vielä. Noin, kymä selvi. No noin, sit tätä vähän ventilationia. Tää onnistuu, kyllä tää onnistuu. Älä puhu. Tän. Aa, mä oon tosta tuon pöveren aaseen päälle, juu. Fuck. Toivottavasti se tulee hetken vielä. Se tulee... Se enemmän ääntä. Sitä me ei haittaa meitä ollenkaan. Juu, ei paineta lintuukaan. Eikä se hyökkää, jos se painaa lintu. Tuski se hyökkää, jos se painaa lintu. Ei. Se on niinku tekee mitä jos sähköt menee. Se on 4 ää, se on 4 AM. Se on niinku niin lähellä jo. Mä en pääse tätäkään läpi. Mutta ainakin mä olisin nyt power-aseenkin, mä osaan sitä käyttää. Päästäis me oikeesti siihen samaan aikaan, mikä viimeksi. Kiitos tästä. Joo, meikällä oli Teramsessa. Jos tykkäsitte paljon tykkäysnappia lisää videoita, tästä on tulos. Jos tämän videossa yhden tykkäyksen, mä teen jatkosan. Kyllä, tää saa jo jatkuu. Ja te varmasti tuutte tykkäämään. Sitten kun mä aloitin mennä pahemmalle tasolle, mä aloin pelästy ihan kunnolla. Nyt mulla oli vähän kuumotuksia, mutta ei ihan superpahatiel. Ei ihan superpahatiel. Seuraavassa videossa, jos Teramsessa. Moro.